sitten... Me ammu. Rippoi äijä. Se ammutaan. No vittuja vajaa. Heitin. Anna koreppu. Pääseekö? Nyt tohon väliin mulle. Mä oon tosi aika pitkä. Rikulinjasta oli pikaa. Juha, Heikki. Heikki. Ja tästä lähdetään sen talon. Kulmaa vaan. Se on pitkä matka muutamään. Joo, ei tässä oo muutakaan. Poja, mä seistän tästä päivän, mutta Ala Kiiskinen laulaa heti kun näet. Jukka huua heti kun lähette liikenteeseen. Niko, heitä savu. Vaihtakaa täydet lippaat. Suunnitelma mennä tätä seinää eteen. Joo. Tästä mennään suoraan tuohon kulmaan kiinni vaan. Okay. Joo. Mut savutetaan eka. Tuossa on oma nyt jo tuolla. Rolliset irtautuu siitä talosta, mihin Jukkisena on hyökkäämässä. Hyvä, let's go. Hyökättävän talon päädys 3. Panikkuun parkkipaikan laitaa. Vähän lippaa. Ota se. Ampukaa! Talon päädys 2 kuollutta. Ketään ei hengissä talon päädyssä. Tuli ruumista! Saatu suoraan edes. Paljon meillä on ukkoa sisässä? Tarvii ehkä lisää. Lisää ukkoa sisään vielä. Puoleen väliin. Me ammu sinne halliin granaatin heittimään. Mihin on? Anna palaa! Anna mennä. Meillä lähtee toinen. Kopteri alla. Yksi pois. Hyvä. Oliko se mikä yritti hiekkasäkkiä takkaan? Joo. Hyvä. Miika, minä ammuin just yhden siitä keskeltä halliin, voi olla vielä. Tästä niin. Niin kun minäkin ammun tuohon takaisin, ja se kimposi takas tuohon melkein, missä minä ammuin tai Joo. jätkää. Tossa on yksi. Onks siellä niinku oikein? Kuusikos. Lipas. Joo, me odotin sisään vaan. Joo. Jukka, tarviiks heitin vielä sinisellä kontilla? Jos sinne pystyy vaikuttaa, niin voit vaikuttaa. Vaikutetaan. Jäi eteen. Mä aloitan hiilaamisen 2 minuuttia, sen jälkeen vapaa kaikille tiedoksi. Yksi lähti pois, 2 lähti pois. Oksat osumaton talon sisällä. Meni sinne taakse. Olisiko tuolta mitään vaikutussaumaa? Joo. Niin. Tosta. Tota tieuraa. Joo. Tapsa yläkerros hangari. Se ampuu vissiin tuolta ikkunasta. Tänne pääreispalle lähetetään. Pystyykö siitä vaikuttaa sitä taloa yli niihin ikkunoihin? Mä tuohon toisen talolle pitäis päästä. Onks tästä liian kova juoksuta puskan läpi? Ihan vittu vaikea kulkuna maastoon ainakin. Niin no, joo ei näitä kahdesta. Tapsa on kiinni nyt seinässä. Tapsa pääsi sisälle. Pääseekö toiselta puolelta menemään siihen talon kylkeen kiinni? Se on aika paskari teikkötä. No sit kierto tosta ja tohon keltaisen talon kylkeen mihin Arikin pääsi ja sit suoraan siitä vaan mihin Tapsa meni jo. Noniin, ei muuta kuin mars. Sitten ei muuta kuin vauhdille. Loki.
se ikkuna? Ei. Kai. Onko se toista ikkuna nyt vähän huonompi? No yksi on nyt siis puolesta auki. Siitä. Siinä on toisella puolesta sitä. Mitä siellä on? Kuolema. Vähän jalka-apua, niin pääsin varmaan. Vastaanottelu osumaan. Tulossa! Me pääsen hyvin. Kiilis. Miehitä toi ikkuna. Niin suoraan se hangaarin. Tänne pohjoispuolella myös. Niin suuntaisesti oikean puolella 10 metriä. Just näin. Joo, hei sieltä vasemmalta eri kassia tien suuntaisesti siitä teidän taloa kohti 3 vihoa. Ampuu, en tiedä mistä. Tuolta! Rauniotalo vasemmalla puolella sieltä takaa. Ne on mennyt jo Rauniotalo eteläpuolelle se seinä yli eteläpäin. En mennä ketään. Suoraan linjassa. Suoraan linjassa tästä etelää. Sitten siellä on Jurhu, Tapsa, Miika tuossa takapuolella. Yläpuolella on Ulli. Tuossa on niinku käppipointti toimis noin tuo talo. Joo. Ja käppipointin sisällä on jo 4 omaa. Meurane kaikille. Kattokaa karttaa tällä hetkellä. Siinä on toi käppipointti tossa Teura pohjoispuolella. Siellä on 4 omaa tällä hetkellä sisässä. Nyt voitaisiin ottaa vaan hyökkäys siihen suuntaan ja katsoa, että miten menesty tiilikasa haltuun. Purata tää talo. Oh! Yes! Jubi, Miro, Pekka, seuratkaa Jukkaa ja lähdetään ota käppipiste kohdi. Nyt. Ei muuta kuin taistellaan vittu. Tässä on muutakaan. Let's go. Cut. Osu up! Tänne tarvittais myös lämäri. Lähtee Rikun paikkaan seuraavaksi 34 minuuttia. Me ei sit tiedä missä se on. Ei haittaa. Et sitten kun sanoit, että vittu lähtee, niin meikällä on hannaa pohjois. Joo. Tappo putos vasemmalle, meillä oli kontakti. Ala valmistautua. Joo. Vittu, kiitos Sekkinen. Sekkinen on nyt vapautunut, oliko siellä joku haava jossain? Meuranen takas peliis. Ari sijainti. Tossa on nyt omaa aika paljon nättisriviistä tonne suuntaan. Vois alkaa. Meuranen. Sijainti. Kivirauniot. Toinen puolet tie. Ulossa. Kun tuutte, niin lähdetään puskeen eteenpäin. Tässä on nätti viuhka nyt omaa, niin voi alkaa puhistaa tätä aluetta. Selvä. Meitä tulee tästä nyt 8 ukkoa.
Tarkastakaa Ares Alpha tällä hetkellä, saatte vähän tilannetietoisuutta. Toi beaconi on nyt aktivoitu ja se näyttää vihollista sijainteja tällä hetkellä. Otan tapsaa ylös sellainen vähältä 2 minuuttia ja ollaan takas pelissä. Tuolla on vihu tuolla. Pakmani, sulla on vihu sit ihan sun vieressä, sä tiiä. Se vittu se on yksi tuolla. Ei se välttämättä. Tai sitten tää bugaa. No nyt se kuoli. No niin, hyvä. Sitten lähdetään vetää. Haetaan se Pakmani. Haetaan Pakmani tuolta. Tai oikeastaan otetaan sen verran, että se tapsa kursiutuu kanssa. Niin ketään ei jätetä. Sitten ei muuta kuin levitetään ja isolla askeleella eteenpäin. Okei. Tuolla on myös kello 14 vihollista. Juha! Ottakaa siihen penkkaa, siihen saa suojaa hyvin. Keltainen raunio oikealla. Tippuks meiltä joku? Ja Meuronen työnti sille 10 selkää, niin ei tapahtunut mitään. Aukeen toisen puolen muurin takana porukkaa. No, mie näin ihan siivun. Ei näe tästä kunnolla. Oh! On! Oh! Älä mene mieheitä. Okei. Kiekkinen, se on ihan poskeen. Ei oo enää ohjuksi. Eikö me saatu tomaa hakkeen? En näe tuota raunio. Ai ei saatu. Ei. Voi vittu. Oli! Miika kuoli. Jukka! Pitti huutaa Kuitti. täällä, missä ampuu tätä rauniota täällä oikein. Pidetään asemat nyt vaan piiput sinne oikeeseen laitaan, ettei pääse hyökkäämään siitä. Tapsa on siinä oikein kärkimiehen. Liimatta! Liimattaa puoli. Okei. Hyvä! Hyvin ammuttu, ammu lisää! Mitä vittu? Mitä? Kuulipil. Niin, se oli kuulipildu, niin sen takia sarjalla. Joo, kyllä. Kalja alkaa tekee mieli. Teki äsken, mut Teku veti niin kovaa, että mulla Aatami omena vittu jossain perselle, ja se on ihan paska. Ei oikein enää kieli mitään pillin kai mettä. Mä piti paikata sulta eikä tappaa sen. Vittu on siinäkin meidän lääkintä. Me kerran laittaa kättä väliin. Joo. Ei tarvitaan kylkeä toi keltainen iso piilitalo tuossa aseen. Suoraan tossa. Tosta ei oikein niinku... Onko se siellä niinku, se on siellä talon sisällä? Joo. Joo. Me näkisin, että tästä kun on haavat paikattu, niin me aletaan siivuttaa sitä tuolta niinku kulmakautta. Ihan oikein voi tulla auttaa. Hiilisenä oikea puolella. Pitäkää asemot, haavat paikataan ensin ennen kuin lähdetään mihinkään. No ehkä sinne pääsee. Konekivääri tukee, kun lääkintämies paikkaa! Onks konekivääri puikoissa joku suomalainen? Ei varmaan. Näet sä, että onks mulla Aatamin omena enää niinku ollenkaan? Ei. Oh! Myö jatketaan, tei perää sinne, mennään porukalla. Heti kun se on paikattu se Niko. Laittakaa täydet lippaat. Mitä se Jurho näet? Katso rauniota. Niko valmis. Hyvä. Voi Jukka tulla. Saa tyhjä. Meuronen riimatta. Meuronen. Katso toi Ares Alpha, mikä helvetin lentokone tohon tuli. Mikä suunnitelma? Me tullaan Jukka sinne siun luokse ja aletaan kiertää sieltä ja ammutaan tonne telttaan sisälle ja koetaan ottaa siitä se resurssipiste haltuun. Muisti tiedot, sinistä peittiä, selää taas. Hyvä. Hyökkäys lähtee nyt. Mennään. Meillä on yksi UAV-torni käytössä, kattokaa.
Muuri. Muuri. Mikä teidän A-tarviketilanne? Se on taisteltu aika pitkä. Aika punainen. Joo. Nyt mennään. Ton. Muuri pitkin. Tässä on yksi vielä vihollinen jossain, se näkyy siinä beaconissa. Noniin, äijät. Levitetään ja hyökätään. Se on nyt tässä linjassa se ukko, toisella puolella valli. Joo. Katsomaan. Eteenpäin. Mennään vaan. Mistä vittuista nyt tulee? En nähnyt yhtään mistä tuli. Tuolta Jukka tippu. Ei riitä UAV katvealueelle. Mitä vittua sielläkin? Hot swap. Joo. Joo. Okei. Saat sen. Mikko ampuu siuta ja siekkistä. Ampuu teitä täältä. Menkää maahan. Siekkinen, näet se vielä? Joo, näen. Hyvä. Vittu mikä äijä. Jukka näyttää vähän pahalta tää sun paikkaaminen. Juu. NYT nyt. Tosuva! Miss? Tuolla. Mulla on yläkerta piikillä. Mene vaan laise. Varo Jukka oviaukkoo. Pitkä. Se oli hyvä. Hyvä. Varo Jukka ikkunoita. Osuma.